No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa Voimavaraston puolelle. No niin. Astutaan sisään. Meillä on tänään sitten Riston paraatilajia, eli penkkipunnerusta. Joo, nyt tänään olisi tarkoitus penkata niin lähelle aloituspainoja, kun kahden viikon päästä Raumalla olisi kisat, niin tarkoitus olisi mennä semmoiseen 200-210, että siltä väliltä. Niin, ja toivotaan, että se tulisi aika terävänä ylös. Joo, taikka oletkin tällä hetkellä niin kuin hallitseva Suomen mestari 93 kilon sarjassa Voimanostoliiton puolella, ja Suomen ennätys taitaa olla sun nimissä tällä hetkellä. Joo, se on nyt 213. Joo. Ja sitten Raumalla olisi tarkoitus vähän nostaa sitä ennätystä vähän ylöspäin, että me ollaan laitettu aika rohkeasti aloituspaino suoraan niin 213,5. Okei. Siellä on kaikki pelissä siis. Siellä on kaikki pelissä, että meidän idea on siinä, että me yritetään vähän tämmöistä mun henkistä kanttia nostaa vähän ylöspäin. Että siinä on tämmöistä ideaa takana, että mun on henkisesti päästävä seuraavalle tasolle, jos mä haluan joskus nostaa yli vaikka 220 rautoja, niin joo. Kokeillaan tämmöistä uutta lähestymistapaa. Nyt varsinkaan, kun tää ei ole SM-kisa tai arvokisa, niin tämmöistä kehtaa kokeilla. Niin on. Ja Pullisen Sami vielä hengittää hyvin niskaan, kun justiin ottiko 2.11 merkistä. Joo. Hyvän näköinen nosto salilla, niin Sami hengittää jo niskaan, niin se on pakko alkaa itsekin venyyn. Että joo, nyt siis mulla on käynyt tosi hyvä tuuri aina näiden vuosien varrella, että mulla on ollut aina tosi kovia kilpakumppaneita. Et silloin 83 mulla oli se Timo Ihannus, joka oli ihan samaa tasoa kuin minä, ja sitten 93 oli Pekka ja nyt Sami, niin kilpailu on ainakin kovaa. Ja siitä se niin kuin vie ehdottomasti niin kuin muakin eteenpäin, että pitää olla kovaa vastusta. Tää on se mun salaisuus. Niin tää on se liike, millä. Joo. Muutama Suomen mestaruus on voitettu. Joo, tätä kannattaa dippitangoilla punneruksia lämmittelyssä, niin toivottavasti. Mutta tykkään aina lämmittelyssä, niin lämmitellä koko kropan aina jaloista lähtien. Niin. Et sit kun tehdään tommonen tiukka taksimi penkkipunnerus, niin se on mun mielestä koko kropasta kiinni ehdottomasti. Et siinä on jalat kanssa suuressa osassa, että sit kun haetaan aivan maksimia, niin ei ihan pelkästään mene noilla käsillä ja rinnalla ja olkapäällä. Eihän se sullakaan ole mikään ihan mahdoton se ero, että sähän oot nostanut sotilaspenkkiä ihan kisoissa, niin sen 200. Ootko sä nostanut enemmän vai onko se 200? Joo, mä nostin 90 kilosena 200 ja sitä mä pidän niinku jopa vähän semmoisella haamutuloksena. Mä en taju, miten mä sain sen nostettua. Että mä en ollut silloin harjoituksissa, mä olin saanut vissiin 192,5 ja sit siinä kisassa meni 200, niin se oli kyllä niinku ihan nappikisa, aivan nappi. Ja siinä se kyllä osoittaa sen, että ei se ihan pelkästään tekniikasta ole kiinni, kun otetaan itse tankoja. No ei, se on ehkä jopa niinku ihmeen pieni ero, että voisi niinku tavallaan luulla, että jos 2.13 on jalat maassa niinku ennätys, sitten taas kisoissa ja 200 jalat ilmassa, niin se on aika voisi luulla, että se on isompikin se ero. Että joo, ja kyllä se on niin kuin, tiedossa niin kuin mun mielestä kaikilla niin kuin näin, että toi 213,93, niin se ei ole oikeasti mitenkään niin kuin niin hyvä tulos, että se pitäisi ehdottomasti olla niin kuin korkeampi. Et mun mielestä, kun mä sain 83,200, niin se on ehdottomasti kovempi kuin toi 213,93. Sitten jos se olisi samanarvoinen mun mielestä, niin 93,217,5, niin sit ollaan samassa kuin 83,200. Joo. Että mä en ole itsestäni saanut jostain syystä vielä niin kuin potentiaalia irti niin kuin tuossa normaali raakapenkkikilpailussa. Joo. Ja sullahan oli niin kuin, sä oot salilla sen 220 työntänyt salipenkkinä kanssa. Joo, mä otin sen vaikka, olisiko se ollut 2017. Joo, 2017, niin silloin mä olin niin kuin aivan uskomattoman kovassa kunnossa. Mä en niin kuin itsekään tiedä, mitä mä silloin tein, mutta sitten siinä tapahtui jotain, että menikö se sitten yli siitä
alkoi olemaan niin innoissaan niistä tuloksista, että sitten ne lähti niinku laskemaan. Ja sitten yhtäkkiä huomasikin, että alkaa olla joku 20, sen pitäminen on yllättävän tiukkaa. Ja sitten nyt se on onneksi lähtenyt taas niinku vähän nousemaan. Että, mutta siinä oli vähän tämmöistä suvantovaihetta, joo, jos sitä voisi semmoiseksi sanoa. Totta kai siinä välissä oli se noin voimapunnerustulos, mikä oli sitten taas tosi hyvä. Mutta sitten tämä klassinen penkki, niin siinä pitäisi pystyä parempaan. Minkäsmoinen historia? Historia sulla on, tuossa tuli Instagramiin jotain kysymyksiä urheilusta ylipäätään, että onko minkämoinen tausta, että minkä vanhana olet eksynyt punttisalille ekan kerran ja koska on maaginen 100 kiloa nostettu ensimmäisen kerran? Nyt on hyviä kysymyksiä. Mulla on niinku joukkueella estä enemmän näitä historiaa, eli jääkiekosta, sählystä ja sitten jalkapallosta. Ja mä taisin lopettaa 16-vuotiaana sitten jääkiekko, se oli se viimeinen laji, missä mä olin. Sitten me alettiin käymään niin kuin ammattikoulussa, mun mielestä käytiin punttisalilla. Mä nostin silloin 16-vuotiaana 80 kiloa mun mielestä penkistä sitten, kun me oltiin käyty muutama kuukausi. Ja sitten mä taisin pitää jonkun vuoden tauon, niin nostinkohan mä sitten 100 kiloa, niin kyllä mä 100 kiloa varmaan 17-vuotiaana nostin. Kyllä tämmösen muistikuva. Joo. Ja sitten mä vähän niin kuin en vielä kovin tosissani tätä lajia tehnyt, että mä aloitin tän sitten ihan kunnolla tosissaan vasta 20-vuotiaana. Ja siitä oikeastaan yhteen putkeen ollaan reenattu nyt tähän asti. Joo. Mitäs sulla, mitä mä oon tossa sitä teidän omaa kanavaa kattellut, niin sullakin on aika ripeä tahti mennä välillä ylös, että mä en oo sitten lämmittelyys varmaan vielä päässyt 120 kiloa pitemmälle, kun sulla on jo 170 kiloa tangossa, että sullakin on aika ripeä tyyli mennä ylös. Joo, mulla on nyt mä oon miettinyt tämmösiä juttuja, että säästäisikö mä itteeni enemmän, jos mä menisin vaikka vähän suuremmilla korotuksilla, niin maksimiin asti. Että tulisi vähän vähemmän niitä lämmittelynostoja, esimerkiksi 100-sesta mentäisi 125, 150, 170, esimerkiksi 175, 195. Ja sitten päästäisiin niin kuin lyhyemmillä hypyillä sinne maksimiin asti. Joo. Et jotkuthan niin kuin voimannostajat niin just tekee semmoista, että ne pistää hirveillä korotuksilla. Ja silti ne niin kuin ihan uskomattomia suorituksia tekee. Joo, no ei siis. Seppäsen Tero muun muassa, joka on Masters-nostaja, niin jäänyt itselle niin kuin palavasti mieleen, kun Tero oli sotilaspenkkipunnerruksen jossain kisoissa ja hän meni omiin aloitusrautoihinsa, mikä nyt oli yli 200, niin kolmella lämmittelynostolla. Joo. 100, 150 ja 200 ja sitten lavalle. Niin. Se on mahdollista. Se on mahdollista, mutta se tuntuu jotenkin itsestä niin oudolta, että sitä tavallaan tykkää. Itsellä on vähän semmoinen lähestymistapa, että melkein on parempi olla liian lämmin kuin sitten, että vähän kylmänä menee nostelemaan niitä isoja rautoja. Tätä on vähän outoa katsella, kun tätä on monella haastateltavaa ollut viime aikoina, että Einokin meni aika rajuilla korotuksilla sinne 300 ja tälläin. Niin. Joo, nimenomaan. Että mullahan se menee sitten taas niin, että mä lämmittelen vaikka noita punnerruksia ja kiertäjiä, ojentajia ja rullainen tuossa, niin mä taas tämmöisillä pienemmillä painoilla teen niin kuin sitä lämmittelyä. Ja sitten kun mä oon lämmin, niin sitten mä teen tällä penkillä niin isommilla hypyillä. Joo, eli lämmin pitää olla. Yritetään säästää tavallaan se voima tähän paraatiliikkeeseen ja sinne isoihin rautoihin sitten. Joo, juuri näin. Että se on hyvä, niin kuin, en mä kesken kisan lähtisi sitä tekemään. Et sitten kun mä harjoittelen näitä harjoituksissa, niin sitten mulla tulee se lihasmuisti semmoiseksi, että mä pystyn tekemään se sitten kisoissakin. No niin, joo, eli tuossa vähän muistelin semmoista noin, että on oltu jossain sottukisoissa ja jutellut ton Vahtolamme Harrin kanssa ja ollut vissiin ekoja vuosia, kun sä olit sottua kisannut ja Harri oli näyttänyt sulle reenivihosta jotain vitosia ja kutosreenejä ja vaikka
Heitetään nyt ihan arvalla, mutta oot varmaan nostanut 2-30 kiloa enemmän kuin Harri siinä kisassa, niin sä oot sanonut siinä, että, niin kuin, että mä en saa noita reenejä läpi, että tässä tavallaan tässä sun treenimetodissa on justiin, että tehdään paljon niin kuin sitä samaa, mikä kisassakin on, eli tehdään paljon ykkösiä, että kaikkihan tekee hyvin paljolti, niin kuin saatetaan perustreeninä tehdä vitosia, kutosia ja tämmöisiä, mutta sä panostat paljon tähän, että se ykkönen niin kuin lähtee hyvin. Että... Joo, se ihan niin kuin lähtee näinkin yksinkertaisesta ajattelutavasta, että siinä kilpailussa pitää tehdä maksimi ykkönen. Kyllä. Jos siinä pitäisi tehdä maksimi vitonen, niin mä ehdottomasti harjoittelisin 15 sarjaa ja sitten vähän enemmän, mutta siinä on myös se, että jos sun ykkönen on tosi iso, niin hyvin todennäköisesti saat myös sen ehtyä vaikka 15 maksimisarjan myös isolla painolla. Joo. Että se niin kuin myös, että se ei ihan niin yksiselitteinen ole, että jos tekis vaikka vaan lyhyitä sarjoja, että sä et olisi hyvä niin kuin pitkissä sarjoissa. Mikä sulla on kovin tavallaan tommonen kova sarja, mitä sä oot sitten niin kuin, mennään yli kolmosen, että 3-5 välillä, niin mikä on semmoinen kovin? Joo, mulla on kovin sarja on 187,5, mä oon tehnyt 5. Okei. Ja sitten 200 mä oon tehnyt 3. Joo. Ne on niinku kovimmat, mitkä mulla tulee nyt ainakin aluksi mieleen. Niin. Joo. Sä oot sen verran tekninenkin penkkaaja, että tuosta asennosta kyllä niin kuin näkee, että siinä niin kuin käytetään kyllä koko kroppaa niin kuin hyvin hyväkseen. Että joo, ehdottomasti. Ei ole kyse mistään lahnapenkistä, että sulla kyllä on siellä niin kuin jalkaterät ja takapuoli ja selkä, kyllä ne kiinnityskohdat, mitkä siinä penkissä kuuluu kiinni ollakin. Että joo, se on vuosien varrella niin parantunut jatkuvasti se mun tekniikka, että mulla oli aluksi semmoinen vähän samanlainen tyylinen tekniikka kuin smulterilla, eli mulla oli jalat leveällä. Joo. Ja sitten mä aloinkin katsomaan noita japanilaisia hurjikovia nostajia. Siellä oli yksi semmoinen kaveri, joka näytti aivan samalta kropan kuin mulla. Ihan samanlainen kroppa. Ja sitten mä ajattelin, että tota tekniikkaa voisi yrittää vähän kopioida. Ja sitten mä pikkuhiljaa muokkaan sitä omanlaiseksi ja se tuntui sitten ihan älyttömän hyvältä. Eli nyt mulla on jalat sitten niin kuin tosi lähellä toisiaan. Joo. Ja maksimiotelle myös tietenkin. Joo. Mikään, kun sä oot tässä nyt justiin tähän sun treenityyliin kuuluu nimenomaan, että mitä mä oon ymmärtänyt, että otetaan aina on niinku tavallaan eri liike, missä otetaan tavallaan vähän niinku niin paljon kuin lähtee, eli se saattaa olla kapea penkki, leveä penkki, jotain siltä väliltä, lankkupenkki, kevennyspenkki, mitä niinku tahansa, mutta justiin se, tehdä sulla niinku kapea penkki millään tavalla niinku heikkoa. Ei, mulla on nyt kapea penkki, niinku, missä mulla on otettu etusormikarhennuksen reunassa, niin 188. Joo. Ja tällä maksimileveydellähän mä nostan oikeasti aika hyvin harvoin. Et mä nostan sillä Westside-barbell tyylisellä ohjelman, missä nostetaan niinku joku penkkipunneruksen muunnelma maksimiin asti. Esimerkiksi just se kapea penkki tai penkkipunnerus mutkatangolla. Joo. Niin niissä harvoin tulee sitten tällä maksimioteleveydellä ja näin lyhyellä otelle matkalla niin harvoin nostettua. Että joo. Joo, ja oot varmaan yksi niitä harvoja Suomessa, ketkä Voimanostoliiton puolella tätä Westside Barbell -tyylistä treeniä niin kuin tekee, että mä en ihan hirveän montaa niin kuin tiedä ainakaan tässä nyt, mitä haastattelujen tiimoilta on niin kuin törmännyt, että ketkä sitä tekee, että tää on sikälikin aika mielenkiintoinen, kun se poikkeaa tavallaan niin paljon harjoittelulta sitten taas. Joo, siitä on kaikesta perustekemisestä, että joo, se pitää täysin paikkansa, että mä en itsekään tiedä ketään, kuka tällä ohjelmalla niin kuin tekee. Enkä mä missään nimessä myöskään väitä, että tää olisi kaikista paras treenisysteemi, mutta ehdottomasti tää on mulle kaikista hauskin treenisysteemi, mitä on ollut. Ja saa nostella isoja rautoja vähän joka viikko. Joo, ja sitten niin kun siinä pääsee aina haastamaan itteensä, kun on justiin tää mutkatanko, paljon sillä saa ja kapea penkki, että aina pääsee vähän niin kun ennätystä kokeilemaan. Ja se on niin kun pitää sen tosi mielekkäänä sen homman. Joo. Että siinähän ainoa varjopuoli on se, että siinähän ei sitten paljon tule volyymia ja massaa.
Joo. Mutta sitten toinen penkkipunneruspäivä on tämmöinen kuin nopeus kautta volyymipäivä. Ja siinä tehdään lyhyitä sarjoja vaikka 10-3 keskiraskaalla painolla niin todella räjähtävästi. Joo. Et saadaan sitten vähän, sillä saadaan sitä massaa ja volyymia vähän lisää. Joo, ja vaikka yleensä nopeusvoimareineissa välttämättä rauta ei ole kauhean iso, mutta se, että se on kuitenkin kova rääkki. Rääkki, kun sä työnnät sitä painoa niin suurella voimalla ja nopeudella, kun sä pystyt työntämään sitä. Joo, siis ehdottomasti, että se on, nopeusvoimapäivät on mulle raskaampia. Joo. Kuin maksimivoimapäivät. Silloin mulla menee paikat enemmän kipeäksi. Ja, itse asiassa, jos miettii nopeusvoimapäivää, kuvitellaan, että on kapea penkki. Tää kapea ote ja 100 kiloa painoa ja sit kumit on tuolta alhaalta, niin se onkin oikeesti 70% siitä, mitä sä saisit normaalisti. Et se vähän hämää sitten välillä se touhu. Joo. Se on oikeesti, mennäänkin vähän isompiin prosentteihin. Kyllä. Pitäisi niinku pystyä sitä 2-13 niinku aloittamaan. Tai 13 puolesta. Joo, kyllä mä ton perusteella uskon, että ollaan ainakin oikealla tiellä. Ja ehdottomasti kannattaa kilpailla, koska se kilpailu antaa sitten sen todellisen kuvan siitä kunnosta. Joo. Et harjoituksissa moni saa hirveitä tuloksia, että kisa sitten näyttää, miten se homma menee. Joo. Mitäs tähän nyt päälle päivän päärauta on otettu, että onko nyt jotain apuliikeheiluttelua vai? Mä en oikeastaan tiedä, mun pitää Juhalta kysyä, että mikäs meillä on homma. Niin... Katsotaan kohta vähän, mikä on fiilis, tarviiko niitä kauheasti tehdä. Niin, tikka se jotain. Ei varmaan penkkiä enempää. Ei tarvitse penkkiä enempää. Oli kans yksi Insta-kysymys, että joku kysyi painosta, että justiin mikä sulla on niinku toi kisakauden niinku tavallaan, taka niinku ennen kisoja, että tuossa vähän puhuttiinkin, että sä oot vissiin aina ihan hyvin painossa, että sä et ikinä ole yli oman sarjan niinku painan, niin siitä on sulle hyvä etu, että... Joo, mulla on ollut se sama myös 83-osissa, että 83-osissa ihan vikana vuotena viimeisissä kisoissa, niin silloin oli ekan kerran, kun mä jouduin ihan vähän painoa pudottaa. Joo. Ja mulla on sama juttu 93-osissa, että jos mä nyt menen puntariin, niin se puntari näyttää 923. Joo. Että vaikka mulla olisi minkälainen, niin kuin, ettei olisi kilpailuja näkyvissä, niin mulla olisi suunnilleen ihan maksimipaino illalla ollut joskus 93,8. Se on suurin piirtein näin. Ja aamulla mun suurin paino on noin 93 ollut. Nyt se on vähän siitä vähän matalemmalla, mutta ikinä kilpailuun niin ei ole tarvinnut laiduttaa tai syödä vähempää. Joo, no siitä on kyllä hirveä etu varmasti. Että... Joo. Toisen kerran pois näitä, niin kysit etu on, että silloin sä tiedät sen, että sulla on ehkä, sä saat siitä vähän enemmän myös itseluottamusta. Että kun, jos sä saat tämän painoisena salilla jonkun raudan ylös, niin sulla on tosi kova luotto siihen, että sä saat sen myös kisoissa ylös. Joo. Mitäs toi apuliikkeitten merkitys, se nyt tietysti tavallaan, noin on penkin variaatioita aika paljolti ehkä sitten, mitä siihen westsidein kuuluu, mutta miten sä koet kaikki muut sitten apuliikkeet, että... No joo, se on näin, että suurin osa ajastahan menee siihen maksimi ykköseen, kuvitellaan, että on mutkatankopäivä. Hmm. Ja tehdään mutkatankolla esimerkiksi maksimi ykkönen ja sovitaan, että se on nyt 190. Sitten sen lisäksi tehdään vaikka 2-2 tai 2-3 160. Puhutaan vaikka 70-80% painosta. Ja yritetään tehdä ne niin kuin tosi teknisesti ja räjähtävästi. Joo. Ja sitten kun ne on ohi, niin
se treeni vie kuitenkin niin paljon poveria sulta, että jos sä tykität tuohon päälle vielä ranskalaisia ojentajia 70 kiloa, niin sä meet niin jumiin, että se kunto lähtee heti alaspäin. Niin ja siinä varmasti just, tätä ei itse tullut sillä lailla ajateltua, mutta just tietysti, jos sä joka viikko käsittelet niitä yli 90% niin kuin rautoja, vaikka se liike vaihtuu, niin kyllähän se tietysti näin menee, että siinä ei varmaan mitään tähän nyt oteta salin kaikkia painoja ja heitetä ylätaljaa sillä päälle, että saattaisi äkkiä mennä aika pienestäkin varmaan jo jumiin. Että. Joo, sitäkin on tullut tehtyä monta kertaa. Ja sitten yhteisvaikutus on se, että kunto on täysin sama tai sitten se lähtee yleensä alaspäin ja pahimmassa tapauksessa alkaa jotain paikkoja kolottaa. Ja sitten on pakko pitää paussia, että ne saataisiin kuntoon. Että. Mitä se, onko sä selvinnyt itse miltään isommilta loukkaantumisilta vai onko ollut jotain isompia takapakkeja? Mä oon säilynyt onneksi todella hyvin niin kuin kaikilta loukkaantumisilta. Että mä uskon, että siihen yksi syy on toi, että mun tekniikka on niin hyvä ja taloudellinen. Niin se on varmasti yksi syy siihen, minkä takia ei ole tullut loukkaantumisia. Joo, no sullahan jää aika otolliseen kulmaan toi kyynärvarsi, että se ei ole kyllä lähelläkään varmaan 90 astetta, että siitä moni voi kuvitella sen, että mitä on työntää lankulta, niin se sun hyvä tekniikka mahdollistaa niin kuin tavallaan sen, että sä pystyt työntämään tosi otollisesta kulmasta sitä ylöspäin. Että. Joo, ja vaikka tuossa Westside-treenissä on se, että välillä on kapeita penkkiä, missä sitten kulma tietenkin muuttuu käsillä ja muuta, niin siinäkin mä yritän pitää on nostomatka mikä tahansa tai variaatio mikä tahansa, niin mahdollisimman hyvän tekniikan. Ettei se olisi semmoista ihan täysin niin kuin roiskimista. Joo. Että mä uskon, että siinä on niin kuin yksi syy, minkä takia on pysynyt ehjänä. Että aina tulee jotain vaivoja, jotain pieniä. Ja sitten vaikka kuinka hyvin tekisit asiat, niin välillä vaan tulee loukkaantumisia. Että joo, ja ne välttämättä tapahdu edes täällä, vaan niin kuin normaalielämässä tulee joku maailman tyhmiä juttuja. Sitten näin. Onkin joku rintalihas tai ranne tai joku vähän kipeä. Joo, firman pikkujouluissa tanssit pöydällä ja vedät siitä lipat maahan, niin siinä on ranne voi olla murtunut aika nopeasti. Näinhän se on. Mutta noihin apuliikkeisiin, jos mä vielä palaan, niin justiin kuvitellaan, että oli tehty tää penkki. Ja sitten jos apuliikkeitä haluaa sen lisäksi tehdä justiin näitä vaikka ylätalia tai ojentajia, ne pitäisi tehdä suhkot räjähtävästi ja vähän kevyemmällä painolla. Joo. Niin silloin se kokonaisuus niin kuin toimii. Eli ei vedetä koko pakkaa ja väkisin muristen vedetään hitaita toistoja, vaan yritetään pitää apuliikkeissäkin se räjähtävyys ja iloisuus päällä. Joo, koska silloin siinä käy se, että sulla jää niin kuin tätä energiaa varastoa. Ja mikä sitten aiheuttaa sitä, että sä pystyt palautumaan nopeammin siitä treenistä. Mitäs toi syömispuoli ja tommonen, että ilmeisesti se sulla ihan hyvin hanskassa on, kun ei ylipaino ikinä sarjaan on. Niin. Joo, se on nyt niin kuin mun ruokapuoli on itse asiassa parantunut aika paljon, koska Juha on tehnyt mulle nyt noita ruokaohjelmia. Että mä en tiedä, onko se ollut geeneistä vai mistä, mutta että silloin sarja kuin sarja, niin aina jotain hesiaaterioita ja kebabia ja pizzaa. Et mä en tiedä mistä, se ei varmaan kauhean, niin kuin, kauhean terveellistä ruokavalioa ole. Mutta nyt se on muuttunut paljon ja siinä on, mä oon huomannut sen, että vaikka mulla ei mitään niin kuin kehonpaino-ongelmaa ollut, niin mulla on paljon niinku freessimpi olo, kun ei ole niin paljon rasvoja, tämmösiä huonoja rasvoja kehossa. Et paljon freessimpi olo ja jaksaa treenaa paljon tehokkaammin. Ja tuntuu, että palautuu nopeammin. Joo. Et semmonen yleisvireystila on niinku kohonnut merkittävästi. Mun mielestä sen takia niin ehdottomasti kaikkea kannattaa miettiä niinku ruokavalioa. Et se on paljon varmasti tärkeämpi, kun moni niinku antaa sille respektiä. Niin. Joo. Onko hierontoja, venytteletkö paljon itse? No joo, mä oon enemmän venyttelin paljon, mutta nyt mä oon sitä jättänyt pois. Että nyt mä käyn nykyään hieronnassa niin vähintään kerran kuukaudessa. Joo. Niin se kyllä niin kuin pitää ehdottomasti sitä, saa niitä kuonoaineita pois kehosta. Ja. Niin ja toi tietysti, että jos varmaan niin kuin toi isojen rautojen kanssa koko ajan pelaat, niin varmaan noi kyynärvarret on aika kovilla. Että. Joo, on ne kovilla. Että mulla on niin kuin oikeastaan joka ikinen viikko, niin nämä on aivan tukossa. Sitten kun mä teen vielä rakennustöitä, niin mulla on aina niinku kyynärvarret niin todella jumissa. Et sitten mä kotona tai sitten Juhan avustuksella, niin
saadaan nämä kyynärvarret aina auki mulle. Mitäs mieltä sä oot penkkipunnerruksesta? Voimanostopuoli, että kattelin sun kisahistoriaa, niin siellä ei... On nähnyt, että on kyykkyä ja vetoa tehty, mutta kisatuloksissa oli alle 100 kilon suorituksia. Niin, siinä oli ehkä vähän parantamisen varaa. No siinä sun potentiaaliin siinä ehkä pikkusen oli vielä parannettavaa. Että... Joo, se on ihan totta, että jos niitä tuloksia katsoo sieltä, niin mä annan ehkä vähän liikaa tasotusta, jos ollaan voimannostokisoissa. Mutta se on ollut alusta asti niin, että voimannostoahan mä en ole niin kuin kilpaillut koskaan, eikä siinä ollut tarkoituskaan, että kyykkyä ja maastavetoa mä tein sen takia, että se tuo tämmöistä hyvää yleisvoimaa. Niitä ehdottomasti kannattaa, niin kuin vaikka kyykyllä tekeminenkin, niin parantaa yleiskuntoa niin kuin huomattavasti. Että jos pelkästään penkkaa ja yhtäkkiä menisit kyykkäämään, niin sä oot aivan loppu. Mutta jos kyykkää säännöllisesti, ei tarvitse maksimeja kyykätä, niin sun peruskuntokin pysyy tosi hyvänä. Ja itse asiassa kun mä aloin tekemään kyykkyä, niin penkki jopa alkoi lähtemään ylöspäin heti. Että kyllä siitä niin kuin ehdottomasti niitä kannattaa tehdä, mutta ei maksimaalisesti, jos haluaa satsata pelkästään penkkipunnerukseen. Ja onhan tässä tietysti niin kuin, se joudutaan punnitteen niin kuin semmoista kysymystä, että kun selkeästi sulla on siihen penkkiin kaikkein eniten niin kuin niitä lahjoja, niin onko syytä ottaa sitä turhaa riskiä sen vedon ja kyykyn kanssa, että jos niitä lähdetään täysiä murjoon, niin kyllä siinä varmaan loukkaantumisriskit ainakin kasvaa aika hyvin. Että no, ja se kuormitus, että mistä palautuu, niin penkki vaikeutuu aina sitä mukaan. Että... Joo, se on ihan totta. Että totta kai mä voisin, jos kuvitellaan, että mä saan penkissä tehtyä semmoisen tuloksen, että mä oon tyytyväinen, niin ilman muuta mä voisin yhden vuoden sitten niin kun, vaihtelun vuoksi tehdä niin kuin satsata kyykkyä ja maastavetoa ja katsoa kuinka paljon mä saan niitä korotettua. Että... Joo. Ja pitää esimerkiksi vaikka penkkiä suunnilleen samassa. Joo. Mutta se on luultavasti vasta sitten, kun penkkiura on niin kuin lähes ohi. Joo. Mitäs sä oot niin kuin salilla ottanut kyykkyä ja vetoa? Kyykky mulla on ollut suunnilleen parinsadan kieppeillä, mutta se ei ole oikeastaan, taisi olla 83 aika lähelle sama. Joo. Et se ei ole kyllä noussut. Ja maastavedossa mun ennätys on mun mielestä suhteessa parempi kyykky, niin maastavedossa mun ennätys on 2.60. Joo, no se on ihan joo, hyvä. 2.55-2.60. Se on hyvä, tällainen Hokkanen sanoisi, että se on hyvä penkkimiehelle maastavedossa. No joo, se on penkkimiehelle ihan hyvä maastavedo kyllä. Siihen mä olin ihan tyytyväinen kyllä. Mutta toisaalta sitten 8.3. niin mä taisin saada lähes saman verran, että vaan 5 kiloa on niin kuin parantunut siitä. Joo. Mitä 9.3. että... Aivan, teillä on tämmönen omakin YouTube-kanava, että mä pistän linkit tuohon alas, se kannattaa pistää seurantaan. Täältä löytyy myös kanavalla toinen hahmo heiluva ja... Kyllä. Mikäs herran nimi oli? Juha Vottonen. No niin. Ja oliko peräti niin, että Risto on valmentelekin tässä? Joo, kyllä tällä hetkellä. No minkäsmoinen nyt saa... Risto ei kuule mitään, niin onko Risto ihan unelma valmennettu? On, täydellinen. Tekee niin kuin sanotaan ja ei valita turhista. Eikä suoloille mitään tyhjää. Ei ikinä. Mutta ei mitään, pistäkää poikien kanava tilaukseen, että siellä ihan varmasti tulee hyvää perspektiiviä voimailuun, niin sieltä voi jokainen ottaa niitä omia jippoja sieltä talteen. Joo, nimenomaan. Että siellä, tarkoitus on tehdä vähän... kaiken näköisiä videoita sinne, että tämmöisessä vähän blogityylisessä muodossa sitten, että kerrotaan vähän voimannostoista ja varmasti kaikista muistakin lajeista, että Juhallakin on paljon historiaa yleisurheilusta, niin esimerkiksi siitäkin voi tulla hyvin paljon materiaalia vielä jossain vaiheessa. No niin, ei mitään, kiitoksia teille ja kaikki katsojat, muistakaa pistää poikien kanava tilaukseen sieltä YouTuben puolelta, että on, mä pistän linkit tohon alas, niin ei muuta kuin sitten jännitellään ensi viikonloppuna, että paljonko Risto parantaa Suomen ennätystä. Että... Joo, toivottavasti paljon ja kiitos oikein paljon, kun olit täällä kuvaamassa. No niin, ei mitään. Hauskaa. Kiitoksia itselleni. Yes, no niin, kiitos. Moi!